Kemijoki oli aikoinaan Euroopan pisin irtouittojoki. Satojen kilometrien mittaisesta jokiosuudesta erottuu selvästi yksi iso vesistöalue. Kemijärvi. Ylemmän Lapin uittoa määrittivät joki- ja purouitot, kun taas Kemijärven uitto oli aivan toisenlainen maailma. Sitä määrittivät miesvoimin lisäksi myös hevosvoimat, kun isoja puumääriä ensin varpattiin ja myöhemmin hinattiin järven selkien yli luusuaan. Kemijärven takametsissä puunostajia tuli kotimaisten ostajien lisäksi Ruotsista ja Norjasta, joista muistona on Raisalästä löytyvä Haaparannaksi nimetty alue. Kemijärvellä puuta hankittiin muun muassa Isokylän metsistä, Jumiskon kairasta ja Suomulahden takamailta aina Kuolajärveä ja Kuusamoa myöten. Eniten puuta Kemijärvelle virtasi kuitenkin kaupungin yläpuolisilta vesialueilta, Kemijoen ja sen sivuhaarojen varsilta. Ensimmäisenä uittovuosikymmeninä puita kuljetettiin isoina lauttoina, joita varpattiin hitaasti Kemijärven yli kohti Kemijoen alajuoksua. Voimanlähteenä toimivat miehet ja hevoset aina 1900-luvun alkuun asti, kunnes apuun saatiin kehittyneempää höyrylaivateknologiaa. Kemijoen uittoyhdistys perustettiin vuonna 1901. Kemi Oy oli yhtiön pääomistaja ja sen myötä vahvasti vaikuttamassa uittoyhdistyksen alun toimintatapoihin. Puiden uittamista säänneltiin yhteisillä jokiosuuksien uittosäännöillä. Kemijärven yläpuolella ja varusvastuulla puita alettiin rengastaa pyräiksi, joita höyrylaivat varppasivat järven selkien yli. Sehän on niin riski se varppi. Kun ankkuri vain pitää, niin se 2 kilometriä, kun se oli isossa laivassa se sinkki. Sitten varppasi sen 2 kilometriä. Ne oli niin tottuneita ne laivan kapteenit, että ne tiesi mihin se ankkuri pitää aina heittää. Että se pitää siellä. Samoihin paikkoihin, mitä olivat tehneet ennen. Siinä oli roppumies, sillä oli oma vene siinä matkassa. Se kävi aina löysämässä teolla sen varpin pois, kun se lähti heittämään sinkkiä. Roppumies jäi siihen veneen kanssa killottamaan ja se kävi heittämässä sinkin ja tuli takaisin. Ja roppumies pani kiinni ropun ja se alkoi varppaamaan. Termusniemessä pyräitä yhdisteltiin pidemmiksi tarakoiksi, jotka edelleen varpattiin kohti luusuaa. Ne oli niin kuin pyräissä, ne oli tästä aina keskeltä kiinni, että ne kun laiva ja myrsky tulee, että ne pääse leviämään. Nämä lenkit otettiin aina pois. Ne moottorit pukkasivat siihen ja aukasivat nuo puomit, pääsi puut menemään makasiin. Semmoinen tehtävä meillä oli aivan. Varppaus jatkui näin aina 60-luvulle asti, kunnes Kemijärven veden korkeutta nostettiin vesivoimarakentamisen takia. Säännöstely vaikutti merkittävästi järven virtauksiin ja hinausmatkat pitenivät oleellisesti. Höyrykoneiden ja varppauksen aika oli ohi. Uittoyhdistys alkoi uudistamaan toimintaansa ja koko hinauskalusto muutettiin dieselkäyttöiseksi. Se muutostyö, mikä siinä on, se on ollut valtava. 59 ja 60 oli ensimmäisen kerran liikenteessä tämä uittoviitonen, johon laitettiin Mersun kone suorakuutonen. Työtavat kehittyivät ja laivoihin pidettiin reaaliaikaista yhteyttä radiopuhelimitse. Kuuleeko ykkönen täällä? Konttori kuuntelen. Kemijoen yläjuoksulta tulevat puut oli tähän asti pysäytetty Kemijärven yläosaan ja varusvastuulle. Vedenpinnan säännöstelyn myötä puita alettiin kuitenkin kerätä hinattaviksi tarakoiksi jo Autioniemessä. Tarakat tehtiin kupupuomilla 2 puomia rinnakkain, 1 päällä ja sisällä sinkki. Siellä tuli tämmöinen pyöri ja sitten surikisinkillä tehtiin tämmöinen pötkylä sinne. Sillä vedettiin sitten luusua ja kai 2 vuorokautta kesti. Työaika semmoista, että 2 viikkoa oltiin vesillä
Ja 8 tuntia töitä ja 8 tuntia nukkumista. Silloin pääsi töihin, että heti mentiin sitten kun päästiin. Siihen aikaan juuri, se oli syyskesä, niin noita uiton hinaajia tuotiin tuonne Uitonniemeen ja Pyljösalmeen ja silloin tarjoutui semmoinen homma, että soutuveneitä piti putsata ja tervata seuraavaa kevättä varten. Ja sitä pääsi katselemaan, että sieltä oikeat uittomiehetkin tuli sieltä vesiltä sitten, niin sitähän voi seurailla siinä. No minä olin ensin niin kokiapulaisena, kantoin kokille puita ja tavaroja siitä ja oli sillä apulaisena. Sitten oli niin katimaporukassa ja kaikki puistettu niitä rantoja keksimiehinä oltiin siinä ja ajettiin pikkumoottoria ajettiin niin kätevää ja olihan se mukava, kun sai ajaa peristöllä pikkusella kätevälläkin ajaa, niin aivan. Vuorokauden rytmihän meni täysin sekaisin, että aurinko paistoi tietysti koko ajan, että oli samanlaista päivää tai yötä, oli sitten yövuoro tai päivävuoro. Siinä kun se oli vanhempi mies, joka oli ennen ajanut, se opetti sitten siihen ne pojatkin, että miten mennään, milläkin tuulella mennään ja mistä kautta mennään. Vaikuttaa tämmöiseen tuuliin. Hän on niin pitkä ivakka, että vaikuttaa. Tämä on takalaitainen tässä. Ei tämä paha ole. Ennen kuin tuolla piilopavolla on se. Niin saa suoraan sitten, jos se riippuu tuulesta sitten, mistä se tuuli, niin kääntää sinne tuulta vasten, että se kääntyy ja sitä ajaa pitkästä tuulta vasten kääntää sitten taas oikealle puolelle myötätuulelle, että se häntä heilusti taas sinne tuulen yläpuolelle, että se ei mennyt tuohon niemen nokkaan tarttunut kiinni. Jos oli sitten kova tuuli, niin sehän melkein pysyi paikallaan ja sitten jos oli oikein kova tuuli, niin laivat pyrki törmään ja sitten sinne kerääntyi muitakin laivoja ja sitten alkoi hillitön sökönpelu, johon koulupojalle ei ollut mitään osuutta siihen. Kortti maksoi sen verran paljon. Luuksin salmessa, Kemijoen ja Suomulahden suunnalta laskevien uittoväylien risteyksessä, sijaitsi merkittävä tukikohta koko uittohistorian ajan. Siellä tankattiin sekä miehet että laivat, saunottiin ja käytiin kaupassa. Kovalla vastatuulella, jos sieltä kanavaa pitkin tuuli, niin se vähän pietteli niitä puita. Näen sitten sitä, että vetikö ne luukkuja enempi auki, että siitä rupesi virtaus enempi käymään. Silloin kun oli sopiva tuuli tai lähes tyynikin, niin virta toi automaattisesti ne puut rännille ja ne meni niin kuin soljuvalla liikkeellä siitä itsestään alas, että ei tarvinnut tehdä juuri mitään muuta kuin vahtia sitä, että se puu huilaa. Mitä ne tuolta ylältä toi tarakkana Luusuan kanava yläpäähän, niin siitä Kemiin asti ne oli irtouittona. Juujärvellä oli sitten omat porukat taas, jotka siellä huolehti. Peurasuvannossa niin oli vyörytys. Joo. Ja sinä olet sielläkin ollut tekemässä vyörytystöitä. Sulla oli koneita. Mulla oli kaksi kaanialusta olevaa nosturia ja sitten lopussa kun se näytti, mä hommasin tuommoisen kaivikoneen siihen sitten. Ja tosiaan se. Siihen kun tottunut ja aina ollut niin kuin tämä uittohommakin, sehän on ollut semmoinen niin kellon lyömällä alkoi ja taas kellon lyömällä loppui. Se oli se 6 kuukautta se työaika. Tämmöinen savotta jää kokonaan pois käytöstä, joka on lähes vuosisaan toiminut. Tuntuu semmoiselta, että on niin kuin hölmöläisten hommaa tämmöinen. Kaikki tämmöiset perustyömaat, mikä on perilliset työmaat, ne kun lopetettu nyt. Ja se tuli ihan niin kuin salamakirkkaalta taivaalta. Laitin tätä konea sen verran, että mä jatkoin tämä homma ja sitten se pari vuotta, kun mä sillä kerkisin niitä vuoden toistella kaivikoneella tehdä töitä, niin yhtäkkiä sanoi, että se loppu tuo homma. Metsähallituksen pomo oli tuolta Ivalosta, niin se sanoi, että Matti, hän olisi kyllä varmaan ilmoittanut sulle, että älä laita kalustoa lisää, jos hän nosti eettua. Tai minkäpä se ei hänkään tiennyt, että yhtäkkiä tehtiin päätös tuolla alempana tuolla Helsingissä, niin se loppui siihen.
Silloin nuorena poikana vähän tuntui, että kun tässä menee tätä kesäaikaa hukkaan, että tänä päivänä tuntuu, että siitä voisi vaikka vähän maksaa, että saisi olla uita. Jäi semmoinen vähän haikea mieli siitä, että tähänkö tämä nyt päättyi. Ja sitten olin täällä rannassa ja sahailin tämmöisestä puomista 2 tämmöistä päätä. Tässä on tämä tyvipää jäljellä, johon minä olen moottorisahalla tehnyt vuosiluvun ja kirjoittanut tuohon alle, että uitto loppuu, joka nyt näkyy aika heikosti enää, kun siihen on tämä sää vaikuttanut vähän. Ja mukavia muistoja oli niistä uittokesistä, mitä tuli itsekin oltuna useampia vuosia. Harmi, että se loppuu. Uiton jälkiä on edelleen nähtävissä järven ympärillä, esimerkiksi puiden purkupaikoilla, kuten Suomulahdessa, Karsimusperässä, Sorsajärvellä ja Kalkiasvuopajassa. Kemijärven uittoa ilmensivät vuosikymmenien ajan kuitenkin parhaiten järvellä seilanneet lukuisat hinaajat. Uitto oli vuosisadan ajan merkittävä osa kemijärveläistä elämää, niin elinkeinon kuin koko uittoa ympäröivän kulttuurin kautta.